yksi KPL, pitäis kasata tämmönen 110 tohon Getismankiin, mikä tuolla on. Nyt sitä otetaan yläkertaa auki, että saadaan pari O-rengasta. Ja no tässä nyt on tarvittavat muuten, mutta tosiaan tohon tarvii se renkaan ja sitten sylinteri ja kannen väliin. Niin sit se videoita kuvaa jo vissiin. Joo. Yksi KPL lykätään tonne tää sylinterin tynke. Just tähän verran. Mistä se ottaa? No ihan kierrot nää. Tuon pinnapuutit. Noin. Noin. Sitten toi. Ketju vielä. Ei hitto, täällä on tää pultti. Jee. Tuhno aika pro kuvai. Oho. Sitten. Täytyy katsoa, että tuo tiivistelmä nyt tänne päin. Ei kun voi helvetti, kato. Unohtu ottaa pois, siellä on vanha tiivistä alla, pistäpä video kiinni. Kuvaa vaan. Noin, nyt on se vanha tiiviste pois tieltä. Sitten... Eikö niin, sitten taas toi ketju. Kaikki toi on 125 tiivistä, kato se jotenkin jää tolleen retusta tosta. Ja sitten, että on se tuolta alhaaltakin. Noin ikään. Sitten tohon. Vois varastaa täältä tohon. Kuka? Eikö olikohan tää tuohon ylempää? Eikö meneekö se tänne? Ai niin, mä tarviin 10 mille vielä. Pitää hakea semmoinen. Miks musta tuntuu, että on tuo ylemmä, mutta... Ei se kai niin. En tiedä, onko YouTubessa kauemmin näitä yläkerran kasaamisia aika pari vuoteen tullut, niin jos tässä saisi hyvin näyttökertojakin. Jonneille opetusvideo. Ai joo. Montakin semmonen fiilis, että tää tulee polttaa öljyä sitten jonkin verran. Se nähdään. Ai jaa. Jos polttaa, niin se johtuu sitä O-renkaasta, mikä tuolta puuttuu, mutta sen ei ole iso homma laittaa sinne, jos puuttuu. Tai niinku, jos joskus löytää tai hommaa sellaisen iso homma laittaa sinne. Ei. Olisipa voimatyökalu. Ei se kyllä täällä kai ole. Tästäkin olisi kyllä saanut tuo impulssin tuohon 50, mutta ei sitä kyllä tarvii. Pistää tän vaan suoraan ajoon. On tämmönet kierteet vai mitä? Ei koe. Okei, on sieltä, pistäpä videokin. Noniin, siinä on vanha 50 irti ja kohta tulee 110 tilalle, laitan siihen tiivisteet ja näin. Oppinen moottoriasennus. Alakka. Toi toho. Sitten. Viimeistään mahtuisi tähän tälleen ylös alas tää hopassa. Noita me varmaan tarvitaan vielä. Mä käyn kyllä tuolla 110 tuolla. No käy. Ja jarrupolikin lähti irti. Aina hyvä puoli. Ominaisuus. Parit ja kameraman. Jos ei ole mitään muuta väliä kuin... Missäköhän ne... Sitten takajarru toimii. Missä ne kiinnikkeet tälle moottorille on? No on... Joo. Hyvä. Tää on se oikea oppinen tapa vaihtaa moottori. Jumala KL-pulletin vanhan kone.
Jos joku miettii mikä toi helari taustalla, niin se on Jamitseri. Joo. Se on mua Hamsteri. vanhempi. Niin, hamsteri. Voiko näyttää naama? Voiko? Jamitseri on laiton Polaris-pommittaja. Oi joo. Hashtag Polaris Activities. Free Polaris Activities. Se bännättiin se video. Meneekö toi paskaputki tohon kiinni? Menee. Totta kai. No, siellä on moottori kiinni. Kui te ette Hemo mitään hyvä. muuta pyytänyt niitä vitu tuplaputkia. Tossa on Temo. Ei, no eihän ne. Toi on sitten vaan värikästä vettä, ei mitään ympäristörikosta. Ja tää on editoitu video kanssa. Siinä on 50. Tulppa me tosta voitais ottaa. Mitään muuta tuolla nyt ei tee. Tää menee vaan tyyli johonkin roskiksen kautta lavalle. Ihan turha paska. Näin niille kuuluu tehdäkin näille 50. No. Kyllä se vähän jenkaa sai tää kone. Tosiaan lykättiin sinne likaöljyä ja mitä kaikkea sisään. Sellainen. Näin niille 50 pitää tehdä. Noniin. Toimii ja vitusti. Joo. Pyydän antiota. No niin kuin näkyy, niin sehän lähti käyntiin, mutta mitäs säätää? Saa liikaa bensaa ja noin. Nyt eikö jaksa ruveta säätää ja se nyt jää sit tuohon pihalle vaan makaamaan.